Okei, aloitetaan. Ja me saa pyytää, että FC Interin valmentaja Vesa Vasara ensin käy läpi, miten hän näki pelin ja pelin kulun. Joo, aika tasainen, tai meiltä vähän tahmeen sanotaan aikapuoli, aika saattaa siitä omaan piikkeen joutua ihan jotenkin virkeimmillämme. Paljon virheitä toki siinäkin muutamia hyviä maalipaikkoja oli, mistä ei lähtetty sisään. Ja sitten parannettiin tosi selkeästi tokalle puolelle. Mun mielestä otettiin vahvastikin peli aika hyvin haltuun ja luotiin muutamia hyviä maalipaikkojakin siinä. Sitten kun ei tehdä sitä toista maalia, niin sitten tämmöinen riski kasvaa sille, tai mahdollisuus myös vastustajalle, että siellä oli muutama myös aikaisempi yksittäisiä tilanteita, mistä olisi voinut tulla. Ja sitten lopussa tämmöisiä yksittäisiä virheisiä, niin sitten voi tulla tasoihin, jos ei tee sitä toista. Ja nyt kävi niin, ja ei voi muuta kuin onnitella vastustajaa hyvästä työstä, ja luottivat kumminkin siihen omaan juttuun, ja sitten hyviä rangaistuspotkuja, ja siinä oltiin huonompia tänään. Tosi pettynyt tietenkin, oltaisiin haluttu ilman muuta taistella tänä vuonna kapissa paljon pidemmälle, mutta kappi on joskus tämmöistä, niin pakko vaan ottaa tämä nöyrästi vastaan ja ymmärtää se, ja pelaajatkin saa hyvän opetuksen tästä, että me ei voida ajatella, että me ollaan jo jossain ennen kuin ollaan siellä. Kiitos. Sama kysymys. Jo, första halvlek tyckte jag det var en jämn halvlek. Att, vi hade våra längre anfall, de hade sina längre anfall och vi skapade också en del chanser. Så den är vi nöjd med. Sen i andra halvlek så tyckte jag inte att tog över helt. Och vi blev som tillbaka pressade, vi kunde inte öppna spelet, vi tvingades till slå ganska långa bollar. De började vinna också andra bollarna där och fick tryck på oss. Så jag var ganska som arg där i andra halvlek. Vi tappade energi, 25 minuter kvar att spela och det händer ingenting där på plan, så jag var så arg. Sen då vi gör våra byten får vi som bättre fart. Vi Inter också tvingas till slå lite mera direktbollar och vi måste spela på risk där och sen så gör vi det målet som behövs på en hörna där, så att och sen straffarna som vi sätter så är jättebra, så att jag är lite arg, vet du, hur vi spelar andra halvlek. Vi spelar inte så vårt spel, men ändå att det är en bra motståndare också, så att vi har som stor respekt för dem men vi är nöjda med den här vinsten, men vi har inte vunnit någonting, vi har bara vunnit en match, så ja. Tack. Mulla on Vesalle yksi kysymys Bubi Aspansson. Yllättikö joku sinut ja teidät tuossa EIFin asenteessa ja pelissä? Ei. Tiedettiin, että EIF on hyvä, varsinkin hyökkäämä pallollisvaiheessa ja ei mitään yllättävää. Eli eka puolella oli silleen ihan, että näin käy, jos ei ole ihan parhaimmillaan mitä voi vieraspeli ja paljon muutoksia kokoonpanossa, niin se ei ole ihan yksinkertainen asia meille lähtee. Se riski on siellä, sitä pitää työstää ja me saatiin sitten se kumminkin paremmin ja paremmin meille haltuun sitten, mutta ei sinällään mitään yllättävää. Tiedätte, että tulee hyvä joukkue vastaan ja näiden muutosten kanssa niin ei tule missään nimessä helppo peliä. Tätä on tietenkin pelaajatkin tietää sen ja se on niin kuin kapeissa yleensä muuallakin, niin se vaikeus tulee siitä. Mutta se, että kyllähän me sitä sitten parannettiin paljon ja luotiin paljon paikkoja siinä sitten lopussa. Ei jostain syystä sitten enää saatu parasta irti ja jäi tää yhden maalin ero ja sitten tapahtui mitä tapahtui. Sä sanoit tuossa, että pelaajat saa vähän ottaa opikseen myös. Mitä sä sillä tarkoitat? No niin kuin tässä Krismukin sanoi, että viimeiset minuutit, niin kyllä siellä niin muutamia joku läpiajo puolittainen oli ainakin ja muutama semmoinen nukahdus, erikoistilanteiden puolustaminen ei ollutkaan enää ihan tapissa ja sitten semmoista riskit kasvaa. Ja sitten toinen puoli on toki se, että kyllä siellä nyt maalipaikkoja oli, että kyllä niistä pitäisi noista paikoista tehdä enemmän kuin yksi maali, mutta silloin kun se jää tuohon yhteen, niin pitää tehdä työt vielä paremmin, että vastustajat on kumminkin hyviä, että se ei riitä, että siellä ollaan puolivaloissa. Christian, jag tänker med tanke på det du sa där om andra halvleken, kände du att det liksom främst handlar just om det som du sa, att ni tappar energi där eller så någonting? Det känns som att vi har gett upp. Att vi som slutar spel, vi slutar sätta press på motståndarna. Så
om vi nu tar något som negativt så det var det, men som tur har vi på bänken de som vill spela. Då bytte vi och så blev det som lite bättre fart och att lite vilja att vinna. Om man vill vinna och gå framåt så då kan det hända som det händer att de gör något misstag där och så får vi som lite tryck skapat. Och före matchen pratade vi om det att de har den press på sig att det är de som ska vinna den här matchen. Att vi har momentum, vi har vunnit 4 matcher på rad och vi har ingenting till förlora så är det bara ut och köra. Och det tyckte vi lite tappa i andra halvlek. Att det är bara som till kör 2-3-0 om vi förlorade så att ja, men vi är väldigt nöjda och vi ser också att vi har spelare som kan komma in från bänken och avgöra. Så att. Hade ni tränat på straffar? Jo, de tränar igår på straffar där och sen nu före vi skulle slå dem så får jag hålla ett öga där att vem som kan slå så bestämde jag att det är som ska slå. Så att, och de gjorde det bra. Vad tar ni med er i klubbmatchen? Nej, att vi måste förstå här att matchen varar i 90 minuter, att vi kan som inte ge upp fast vi ligger under och att vi som fortsätter. Som vi hade de tidigare matcherna gjort, vi har legat under i 2 matcher men vi har ändå som fortsätter att spela. Och även mot bra motstånd så kan vi vända matcherna, att det är som positivt. Det är en positiv sak att vi fick med oss den här vinsten. Tiedätkö Vesa jo kuinka paha tuo loukkaantuminen oli tuossa lopussa? En tiedä. Se näytti vähän pahalta siinä. Joo, siinä oli. Mutta en mä tiedä, onko se miten paha. Se oli mielestäni ihan iskupohjainen, mutta en tiedä, onko se sitten jotain vakavampaa. Mutta se nyt tuossa sitten selvi lähipäivinä. Okei, kiitos, tack. Tack. No niin, kiitos.